No niin, alkaakohan jo mennä siitä, ei mua kiinnosta mitä te teette. Mut muistakaahan tulla ihan heti takaisin, koska me käsitellään ne turvallisuussäännöt. Minä haluan. No mitä sä nyt taas haluat? Enkö mä sanonut, että sä et saa tulla tänne? Painu helvettiin täältä. No mä kuulet, tulin pilaamaan ja häiritsemään kaikkea. Haista paska. Kuule, luuleeko sä, että mua kiinnostaa, mitä sä sanot? Saat turpaas, jos et lähde. Kappas kello onkin jo paljon. Niin, joo, nyt me voitaisiin siirtyä niihin turvallisuussääntöihin. Etsikää telttanne ja jos ette löydä, niin saatte lähteä vetämään täältä. Tästä lähtee saatanan puhelinräplääjät. No joo, siis onhan ne turvallisuussäännöt ihan tärkeitä, mutta ei niitä nyt tarvii mihinkään. Ja sitä paitsi mä haluan vaan mennä koneelle pelaamaan Minecraftia. Ha! Vai että Minecraftia? En olisi sinusta uskonut. Kun katsoo näitä muita leiriläisiä, niin huomaa, että kyllä hekin varmasti pelaavat Minecraftia. Ja vaikka Joo, myönnän, onhan Minecraft aika hyvä peli. Mutta sinä et sekaannu minun bisneksiini. Ja sinä aiot? Ehdottomasti, Muru, et olisi ikinä uskonut. Häh? Minusta vain tuntuu, että hän salailee jotain. Mutta Rarity on aika söpö, häh? Ihan okei. Vai että siihen palikkapeliin uppoutuneeseen? No enpäs. Siis mä alan olla jo huolestunut susta. Se on ihan sekasi. Turpa kiinni! Tiedäthän, että minulle voit kertoa kaiken, mitä haluat kertoa, ja minä autan sinua. Ymmärrät? Enkä keskeyttänyt. Tietenkään, me tulemme ihan kohta. Katso, löysin jotain. Se on